Hei vaan kaikki! Olen Saaramon Päivi, kuvataiteilija ja toimin täällä Joensuun alueella. Joensuussa lähikunnissa olen liperiläinen, kyllä asun Liperissä, mutta teen paljon täällä Joensuun alueella töitä. Se, millä tavalla oikeastaan niin toimin taiteilijana, niin niitä on hyvin eri muotoja. Esimerkiksi on osuuskunta Hurma, taiteita ja hyvinvointia tuottavan osuuskunnan perustajajäseniä. Ja se on yksi tapa, kuinka saan leipäni työstäni. Osuuskunta on sellainen, tai meidän osuuskunta on sellainen hyvin monialainen ja siinä on hyvin paljon erilaisia toimialoja. On eri taiteilijoita, eri alojen taiteilijoita, on muusikkoja, on tanssijoita, on kuvataiteilijoita, on valokuvaajia jäseninä ja meidän toimintaperiaate on se, että me että osuuskunta on meidän työn mahdollista ja meidän toimeentulon mahdollista ja niin, että joko me tehdään yhdessä produktioita, hankkeita, esityksiä, tai sitten me voidaan myöskin toimia yksittäisenä taiteilijoina esimerkiksi niin, että osuuskunta myy meidän tuotteita, meidän palveluita erilaisille yhteisöille tai vaikka yksittäisille tuotteiden ostajillekin. Ja se on yksi tapa, joka on niin kuin osa mun työskentelyä. Sitten yksi osa on sitä, että teen yhteistyötä erilaisten yhteisöjen kanssa, esimerkiksi vaikka taidemuseon kanssa, ohjaan siellä työpajoja, esimerkiksi vaikka sen taidemuseon näyttelyihin liittyen, eli tein myöskin tämmöistä pedagogista työtä. Ja toki sitten myöskin ihan semmoista sitä perustaiteilijan työtä. Yksi tapa on tehdä sitä niin, että työskentelen esimerkiksi niin, että on vaikka joku yksittäinen ihminen tai yksittäinen tilaaja, joka tilaa muuta tilaustyön ja josta tehdään sopimus ja työskentelen sitten sen parissa. Tai sitten niin, että esimerkiksi haen apurahaa, saan apurahaa ja työskentelen sitten sen oman suunnitelmani mukaan, jonka on siinä apurahahakemuksessa jollain tavalla hahmotellut ja raamitellut. Mutta myöskin sitten erilaisissa, ja varsinkin tällä hetkellä nimenomaan työskentelemässä semmoisessa monitieteellisessä ja taiteellisessa työryhmässä yhtenä jäsenenä tämmöisessä tutkimushankkeessa, jossa on rahoittajana sitten tämmöinen iso säätiö, joka maksaa meille kaikille tavallaan apurahan muodossa toimeentulon ja meillä on nyt siihen liittyen tulossa semmoista tutkimusmateriaalista iso, voisi sanoa ehkä taidenäyttely, mutta iso kuitenkin näyttely, jossa eri tavoilla kokemuksillisesti rakennetaan sen tutkimushankkeen tulokset yleisön näyttelyvieraiden koettavaksi ja nähtäväksi. Ja siinä sitten minulla on iso rooli, että teen yhteistyötä sekä museon että sitten tämän tutkimushankkeen tutkijoiden kanssa. Mutta teen myöskin ihan taiteellista työtä erilaisista materiaaleista, rakentelen installaatioita ja toisaalta myöskin sitten ihan sitä ikiomaa omista lähtökohdista liikkeelle lähtenyttä taiteellista työskentelyä niillä välineillä, jotka mulle itselleni on ihan ikiomia. Yksi semmoinen jo monta vuotta jatkunut ja mulle kovin rakas työskentelymenetelmä on semmoinen viivapäiväkirja, jota teen tavallaan julkisesti. Julkaisen Instagramissa päiväkirjamerkintöjä, jotka ovat abstrakteja, mutta jotka ovat myöskin hyvin intiimejä, hyvin yksityisiä, hyvin paljastavia. Ne on juuri sellaisia samanlaisia päiväkirjamerkintöjä, niin kuin kirjoittaisin vaikka päiväkirjaan omalla äidinkielellä, niin kommentteja tapahtuneesta kokemuksista, ehkäpä haaveistani ja kuinka paljaasti ja
mitään sillä tavalla kainostelematta tai kaunistelematta, niin sen kirjoittaisin kirjaan, niin teen niistä semmoisia värein, viivoin, muodoin, semmoista viivapäiväkirjaa, kyllä. Ja siinä on semmoinen vähän kuriton ajatus myöskin, että meillä on tämä sosiaalinen media nyt kaikkialla meidän ympärillä ja me ollaan kaikki siinä mukana tavalla tai useimmat meistä tavalla tai toisella, niin vähän myöskin sitä siinä käsittelen, että kuinka siellä paljastetaan asioita ja kuinka sinne tullaan julkaiseeksi sellaisia asioita, jotka ehkä olisi kannattavia jättää julkaisematta. Mutta tässä tapauksessa niin ne kaikki päiväkirjamerkinnät on hyvin paljaita ja hyvin tosia, mutta ne on abstrakteja, en koskaan kommentoi eikä kerro mitä niiden takana on. Ja se jää sitten sen katsojan oman tulkinnan varaan, että mitä hän niissä kokee. Oikeastaan tämä on yksi sellainen iso asia myöskin sitten taas siitä ihan perinteisestä taideteoksen kokemisesta, miten minä sen näen, että katsojan ei välttämättä tarvitse tietää sitä, mitä se taiteilija on, minkälaisen prosessin taiteilija on käynyt läpi siinä, kun hän on toteuttanut taideteoksen. Ja siitä huolimatta se katsoja voi kokea sen hyvin niin kuin todesti ja henkilökohtaisesti, tietämättä kuitenkaan todellakaan sitä, että mitä se taiteilija välttämättä siellä itse on ajatellut. Joo. Mites toi osuuskunnassa toimiminen, miten se käytännössä sitten, niin kuin, tuleeko sinulle työtehtäviä sieltä osuuskunnan kautta tai vastuutatko sen osuuskunnan kautta? Joo, osuuskunnan kautta esimerkiksi tässä vastikään oli yksi semmoinen ohjauskeikka, jossa yhteisön edustaja otti yhteyttä ja kysyi, että olisinko kiinnostunut tekemään semmoisen opetusohjauskeikan, jolloin sitten nimenomaan siis osuuskuntaan otti yhteyttä ja otin sen työn vastaan. Siinä toimitaan sitten niin, että meillä on tietenkin osuuskunnassa, me maksetaan, osuuskunta on meidän taiteilijoiden työnantaja, niin sitten meillä on kirjanpitäjä, joka osaa meitä neuvoa tai tietää, miten ne palkkiot lasketaan ja niin edelleen. Ja toimitaan niin kuin ihan niin kuin yritys toimii työntekijöidensä asioita hoitaessa. Eli laskutus toimii sitten niin, että asiakas maksaa laskun osuuskunnan tilille ja sitten meidän palkanmaksaja maksaa siitä sen meille taiteilijoille kuuluvan osuuden. Esimerkiksi näin. Sitten toki on ollut sellaisia pitempiä, esimerkiksi vuoden kestäviä hankkeita, jossa etukäteen on jo osuuskunta hakenut ja saanut rahoituksen ja sitten sitä jyvitetään sieltä sitä mukaan sitten taiteilijoille, kun siihen hankkeeseen liittyvät työtehtävät on tehty. Oletko sitten, että osuuskunta on hakenut rahoitusta, oletko hakenut itse rahoja omana itsenäsi? Kyllä, joo. Ja se onkin sitten aika jollain tavalla niin kuin ehkä kaikkein hurjin prosessi tässä taiteilijana toimimisessa, että apurahoja myöntäviä tahoja toki on paljon, mutta sitten taas semmoisia tahoja, jotka todella, joiden kautta niin kuin yksittäinen taiteilija voisi saada sen toimeentulonsa suorastaan sen apurahatyöskentelyn kautta, niin se on kyllä aika marginaalista, että hakijoita on tosi paljon ja se on sitten, ei voi sanoa, että se on tuuria, koska niin todellakin hienoja ja hyviä taiteilijoita on tosi paljon ja että jos ei se nyt sitten joka kerta omalle kohdalle osukaan, niin se ei välttämättä tarkoittaa sitä, ettenkö olisi ansainnut tai voinut saada sitä apurahaa, mutta se on mun mielestä aika semmoinen aika epävarma toimeentulo-oksa, että kyllä jotakin muutakin kuin vain pelkkää apurahatyöskentelyä taiteilija ihan varmasti joutuu tekemään. Et se prosessi on sellainen, että niitä hakuaikoja on useita vuoden aikana, erityyppisiä, voi olla työskentelyapurahoja, joita haetaan tiettyyn aikaan vuodesta seuraavalle vuodelle esimerkiksi, tai sitten voi olla jotakin kohdeapurahoja, joita haetaan sitten
täsmällisemmin tiedoin. Eri rahoittajilla on erilaisia tavallaan reunoja sille, että kuka voi hakea ja minkä tyyppiseen työskentelyyn. Ja niitä löytyy tosi paljon kyllä sitten ihan verkosta hakusanalla, vaikka apuraha, työskentelyapuraha tai kohdeapuraha taiteelliseen työskentelyyn, niitä kyllä sitten löytyy. Että se voi olla vaikka yksi näyttely. Se voi olla esimerkiksi yksi näyttely ja se voi olla myöskin joku no, meidän tapauksessa se voi olla vaikka joku julkaisu tai sitten se voi olla joku performanssisarja, joka tulee johonkin tilaan tai johonkin tapahtumaan tai hyvin monenmoista myöskin niin kuin sitten tuommoista monitaiteellista. Sen tyyppisiä apurahoja on kanssa kyllä haettavissa. Miten se ihan se, miten susta tuli sinä taiteilijana? Miten se alkoi kaikki? Joo, se no siellä taustalla mulla on toki niin kuin, tuolla toisella kierroksella tälleen ammatillisessa mielessä, että mä oon niin kuin aikaisemmalta ensimmäiseltä ammatilliselta koulutukselta niin viittomakielen tulkki ja sitten siinä prosessissa, kun totesin aikana, että se ei ehkä kuitenkaan sitten ole se minun niin kuin lopullinen viimeinen ammattini, niin sitten hain opiskelemaan ja pääsin. Täällä Joensuussa aikanaan on ollut semmoinen ammattikorkeakoulutasoinen kuvataiteen muotoilun koulutusohjelma, johon hain ja pääsin. Ja se oli 4-vuotinen koulutus, jossa opiskelin. Mulla oli pääaineena kuvapäistö, mutta aika monenmoista performanssia on itse asiassa sitten valmistumisen jälkeen niin erilaiset installaatiot ja performanssit oikeastaan on ollut ne mieleisimmät. Semmoinen työskentelytapa, missä ainakin osittain on niin suoraan kontaktissa sen yleisön kanssa. Ja ehkä sitten vähän se myöskin on ollut semmoinen niin pieni kivi kengässä koko ajan ehkä niin siinä mun taiteellisessa työskentelyssä, että mulla on aina ollut semmoinen ongelma sen semmoisen ylimääräisen tavaran ja materiaalin ja niin tuottaminen maailmaan, että jotenkin semmoiset katoavat ja hetken esillä olevat teokset ja toisaalta myöskin sitten just se performanssityöskentely on kovasti kiinnostanut ja niinpä se on oikeastaan vähän enemmän siihen suuntaan se oma toiminta sinne. Ja oliko se niin kuin, että koet sä, että miten merkittävä se koulu oli siinä? Tekeekö se tavallaan niin sen, että siinä automaattisesti kun koulu loppuu, niin onkin niin kuin sitten ikään kuin taiteilija? Tai voisitko kuvitella, että se olisi alkanut taiteilijaksi ilman koulutusta? Mitä todennäköisemmin en. Siis se on mahdollista ja toki niin kuin tiedän ja me varmaan kaikki tiedetään monia taiteilijoita, jotka on aloittanut ja toimii taiteilijana ilman sitä ammatillista koulutusta. Mulle se oli kovin tärkeä. Se oli myöskin sen takia tärkeä, että semmoinen kollegiaalinen niin maailma avautuu sen opiskelun kautta kaikkein parhaiten. Eli sitten niitä kontakteja. Totta kai niin tiedän, että niitä pystyy rakentamaan itsekin, mutta kyllä se niin sieltä sen opiskelun kautta ja myöskin semmoisia työkavereita, työpareja, työryhmiä muodostui sitten siitä sen opiskelun aikana. Mutta kyllä suoraan sanottuna ihan samalla tavalla varmaan kuin missä tahansa muussakin ammatillisessa koulutuksessa, niin aika raakillehan sitä siinä vaiheessa on, kun koulusta astuu ulos. Sitten niin kuin varsinkin tässä meidän maailmassa, jossa ei ole olemassa mitään valmiita työpaikkoja, jonne vaan haetaan ja jossa aletaan kuukausipalkalla tekemään sitä työtä, niin konstit pitää olla aika moninaiset. Itse asiassa mullakin alkoi sitten se ammatillinen työskentely ensin niin, että minä opetin tätä omaa alaa
Ja sitten vasta siinä sen opetustyön sivussa hankin ne varsinaisen sen pedagogisen pätevyyden, eli opiskelin sitten sen puolen sitä tämmöistä ammatillista identiteettiä, niin siinä niin sen kuvataiteilijan ammattitutkinnon jälkeen. Se on ollut kyllä tärkeä puoli ja jollain tavalla sitten myöskin ehkä se johtuu myöskin mun tästä omasta profiilista, että minusta on myöskin niin todella kiinnostavaa jotenkin ajatella sitä, että mitä taide ja taiteen erilaiset menetelmät, miten ne voi vaikuttaa ihmisen elämässä muutenkin kuin vaan, että se toki niin siis taiteen tekeminen ja teosten tekeminen tai maailman käsitteleminen niillä välineillä ja jotenkin tulkitseminen tai sen kommentoiminen on se varmasti se kaikkein tärkeä asia, mutta että myöskin sitten on aina kiinnostanut se, että on ihmisiä, joille se maailma on aivan vieras ja ihan outo ja sitten niin kuin jotenkin olla sellaisessa roolissa, että johdattaa ihmisiä katsomaan kuvia tai niin kuin, jopa sitten ihan niin, että lähtee kokeilemaan jotakin sellaisia menetelmiä, tekemään itse niillä niin kuin eri taidelähtöisillä menetelmillä asioita, niin se on jotenkin minusta ollut ihanaa seurata sivussa aina sitä prosessia, että minkälaisia niin kuin, oivalluksia jotkut muut ihmiset. Onko se sitten koululaisia vai onko ne ihan vanhempia ihmisiä, aikuisia ihmisiä. Se on ollut minusta kauhean kiinnostavaa. Ja sitten lopuksi, onko sinulla mitään vinkkejä tai miksejä siihen, että jos joku haluaa Suomessa taiteilijaksi ja on jo jotain kokemusta tai koulutusta alla, niin miten täällä löytää ihmiset ja paikkansa ja tuleeko mitään mieleen? No, ehdottomasti minä kyllä suosittelisin hakeutumaan taiteilijaseuran vaikutuspiiriin. Eli meillä on täällä Suomen vanhin taiteilijaseura. Ja meillä on sekä ammattitaiteilijajäseniä että meillä on myöskin harrastajajäseniä siinä seurassa. Ja se ainakin niin sitä kautta sitten pääsisi jotenkin nimenomaan siihen kollegiaaliseen tämmöiseen niin kuin kontaktiin muiden taiteilijoiden kanssa ja toisaalta sitten varsinkin kun ehkä on tulossa jostain toisesta kulttuurista tänne, niin sen oman kulttuurin sen näkökulman tuominen siihen paikalliseen taiteilijakentän sekä tietoisuuteen että sitten niin toisaalta ihan vain sen oman taiteen, että sen saa esille. Sitä meillä on täällä niin sekä toki tuossa Ahjossa ainakin toistaiseksi vielä taiteilijaseuran ja tanssitaiteen puolen yhteiset toimistotilat. Niin, siellä on yksi galleria, sitten on esimerkiksi tuo Lohina-galleria. Ehkä sitten niitä muita kontakteja muualle Suomeen myöskin sitä kautta. Jotenkin minusta tuntuisi helpommalta löytää niitä ihmisiä ja tehdä niiden kanssa yhteistyötä ja jakaa niitä kokemuksia. Aika yksin ihmiset täällä, niin kuin tavallista on, varsinkin kuvataiteilijat, työskentelee omissa työhuoneissaan ja harvoin sitten sellaista tilannetta, esimerkiksi sitä iloa, mikä muulla on, että minä saan työskennellä sellaisessa paikassa täällä Pajalla, missä täällä on muitakin taiteilijoita. Niin sen semmoisen yhteisöllisyyden ja jakamisen kautta. Toki siis se on hirveän yksilöllistä, että kuka mistäkin tykkää. Se on minun vinkki, että hakeudun paikallisten taiteilijoiden kanssa. Tuo Ahjo on semmoinen paikka, minne kannattaa vaan marssia sen aukioloaikoina ja kysellä vähän, että milloin tapahtuu. Ja toki sitten tuo sosiaalinen media, että etsii nämä meidän yhteisöjen sivut ja laittaa viestiä.
Hyvä. Kiitos.